Saanko esitellä Mattias Hiiri, joka ajattelee, että mä en huomaa häntä tällä hetkellä. Ja hänellä on suunnitelma. Hän on suunnitellut se monta yötä ja hän ei olisi yrittänyt kadata, hän on vain suunnitellut sitä. Hän mittaa paljon. Hän on älkeämpi kuin minä ja hän ei olisi käynyt koulussa. Mattiaksen tulevat vankilapakosuunnitelmat, osa 1. Oli hauska tutustua.